Arvoisa puhemies, kaunopuheiset kollegani oikealla ja vallankin vasemmalla. Sisältövaroitus. Pidän nyt täysin tarpeettoman, turhan ja sysitylsän puheenvuoron. Vähälukuinen yleisö, käykää kahvilla. Kamerabieskin voi poiketa tupakalla. Tässä pöntössä ei nyt tapahdu mitään uutta nähtävää ja kuultavaa. Minun suunpieksäntäni on pelkkää kertausta ja vanhan toistoa. Suoraa sanatarkkaa lainausta syksyn täysistuntojen pöytäkirjoista. Teidän sanan säilänne viuhui tällä tavalla. Kaikista haavoittuvimmassa asemassa olevien nuorten palveluista leikataan. Hallitus leikkaa myös kaikkein heikoimmassa asemassa olevilta nuorilta. Hallitus maksattaa epäoikeudenmukaisen politiikkansa nuorilla leikkaamalla kaikista haavoittuvimmassa asemassa olevien nuorten palveluita. Edes kaikista haavoittuvimmassa asemassa olevat nuoret eivät säästy tämän hallituksen leikkauksilta. Lain pitäisi olla se, mikä huolehtii kaikista heikoimmassa asemassa olevasta. Kaikki siis sanatarkkaa sitaattia. Eli kyllä maksajiksi ollaan tässä nyt laittamassa kaikkein heikoimmassa asemassa olevat. Sosiaaliturvaleikkaukset osuvat kipeästi kaikkein heikoimmassa asemassa oleviin. Ja pari minuuttia sitten vielä. Leikkaatteko te kaikista heikoimmassa asemassa olevilta ja luonnolta? Ja niin edelleen, ja niin edelleen, ja niin edelleen, ja niin edelleen. Sanatoisto yltyy myös kirjallisissa vaihtoehtobudjeteissa. Keskusta yllättäen jankkaa. Haavoittuvimmassa asemassa olevien nuorten palveluista leikataan. Ja sosiaalidemokraatit änkkäävät. Lisäksi hallitus leikkaa erityisen haavoittuvassa asemassa olevilta nuorilta. Arvoisa puhemies, retoriikka on uljas sana antiikin Kreikasta. Nuo esimerkit eivät ansaitse retorista arvosanaa, enkä minäkään ole Demosthenes. Pakko lopettaa. Itkuvirren iankaikkisen kertosäkeen takia eduskunta on kohta hoksottimiltaan ja hermoiltaan kaikkein heikoimmassa ja haavoittuvimmassa asemassa. Kiitoksia.